Tässä videossa otan kantaa nuorten huumausainerikoksiin. Monet nuoret kokeilevat ja myös käyttävät huumeita, joka ei ole ihan järkevimmistä päästä olevaa tekemistä vapaa-ajalle. Ja otan tällä hetkellä muuten yleisesti kantaa ihan koko huumausaineiden käyttöön. Ja huumausainekuolemiakin tässä tapahtuu. Kyllä, koska huumeet ei ole vaan puhtaimmasta päästä olevaa tavaraa, että siinä voi olla kaikenlaisia myrkkyjä, joka voi tappaa kertalaakista. Että en suosittele käyttämään. On pari elokuvaa, jotka liittyy tähän huumausaineprosessiin, näkyvät tuossa sormien päällä. Kyllä. Joo, noita bilehuumejuttuja on kanssa esiintynyt. Mä oon niistä kuullut netissä, että on ollut kokaini, myös muut huumausaineet ovat esiintynyt siellä. Tää justiinsa tarkoitan näitä nenään vedettäviä huumausaineita, mutta myös muita on esiintynyt. Kyllä, ja sitten nuorilla on tiedon mukaan ihan hyvä elämä osalla nuorista, mutta silti vaan ne huumeet vievät vaan mukanaan. Semmosia ne on koukuttavia, joten ei kannata käyttää semmoisia. Ne ei ole hyviä. Ja tässä olisi myös vähän uudempi aihe. Nyt on ajateltu jeesata huumeriippuvaisia puhtailla piikeillä, koska likaisethan piikit tunnetusti nehän sisältää kaikkia tauteja. Ja niitä kun käyttää on riskisairastua näihin kyseisiin tauteihin. Ja näin loppuun, niin huumaiden myyntiäkin ollaan huomattu ja mun tiedonlähteitä yleensä on nämä uutiset, kun mä tässä kerron. Eli niitäkin on jonkin verran huomattu ja aika yleinen huume on tainnut tässä olla näissä piireissä kannabis, eli poltettava huume. Sitten myös nuo nenään vedettävät aineet, myös muita esiintyy. Kaikenlaista huumetta sitä Suomessakin käytetään. Joten tämä oli valistus nyt, että näitä ei kannata ikinä käyttää, koska näistä voi olla henki kertalaakista. Ja jos ei, niin pilaa koko elämä ja saattaa menettää aika paljon, jos semmoisia alkaa elämässä käyttämään. Ei kannata. En käytä minäkään ja toivottavasti et sinäkään. Kiitos ja hei.